Tervetuloa hei uuden 24 tunnin haasteen pariin. Tällä videolla me tullaan viettää 24 tuntia liikenneympyrässä. Ihan ekaksi mennään tommoselle välipientareille, josta meidän on tarkoitus päästä tonne itse liikenneympyrään. Ja niin kuin näkyy, siellä on ihan kunnolla mettää. Siellä pystyy olemaan tosi rauhaksien ja hyvin piilossa. Toki nää pitää ekaksi ohittaa. No, mulla on siihen hyvä kikka. Ei tarvi nimittäin tehdä mitään muuta kuin ottaa lakki pois päästä, laittaa täältä heijastinliivi päälle. Kas näin näyttää jo paljon fiksummalta. Mulla on myös täällä tämmönen jätesäkki, jossa on oikeesti meidän tavarat, mutta näyttää siltä, että mä hoitaisin jotain rikkaruohoja tuolla. Jos ei näillä pääse tonne herättämättä liikaa huomioon, niin ei sitten millään. En mä herätä enää hirveästi kysymysmerkkejä. No. Noniin, tästä pääsee ihan hyvin. Vähän puujuurelle voi jäädä tän kanssa, niin kuin on olevina nyppimässä jotakin. Tuu näiden jälkeen. Noniin, tervetuloa. Täällä on laitettu puskat kuntoon tässä vaiheessa. Tää näyttää nyt siltä, että me tehdään jotain YouTube-tutoriaalia, kuinka hoitaa nuorta koivua. Mutta oikeesti me katsotaan, että mitenkä me päästäis tonne noin parhaiten. Nyt näyttäisi ihan hyvältä, mutta valitettavasti tuolla on vielä muutama auto valoissa, jotka todistais tän tilanteen. Mut joo, niin kuin näkee, tässä on tää koivu aika hyvin hoidettu ja nyt mennään itse asiassa, nyt mennään, nyt tuli lähtö. Ei todellakaan ollut sniikkiä, niin moni tyyppi on nähnyt meidän. Hei, täällä on kani. Me tavallaan tehtiin se. Tossa on kyllä vielä tommonen raitsikka, raitiovaunu tie ylitettävänä ja sit me ollaan tuo oikealla alueella. Mut me voitais mennä sinne kyllä ihan suoriltaan. Täällä on tosiaan liikenneympyrän keskellä tämmönen mettä, mut nyt mennään tänne näin. Me ei haluta enempää silminnäkijöitä ja tää mun säkki painaa niin putin paljon. Me tehtiin se. No niin, täällä ollaan. Mitä sä veikkaat, ilmoittikohan joku meistä? En mä usko, sä vedit aika hyvin. Siis näyttikö se oikeesti ihan järkevältä? Joo. Mä olisin ihan valmis tommonen koivun kasvattaja. Nyt ois hei aika tutustua meidän seuraavan 24 tunnin kotiin ja laittaa leirikin pystyyn. Mitään pahaahan me ei aiota täällä tehdä. Me yksinkertaisesti vaan vietetään tässä metsikössä 24 tuntia. Mennään laittaa leiri pystyyn. Nyt me tultiin aika näkyvälle paikalle. Tässä pitää mennä tosi sniikisti, tosi matalana. Tässä todellakin voidaan pongata meidät. Joo, tuolta noin ihan selkeästi. Tuolta näkee jengi. Pakko löytää kyllä joku hyvä paikka, hyvä piilo leirille, ettei meitä todellakaan sitten nähtäisi. Tässä menee yllättävän lähellä nämä autot koko ajan, niin kuin on aika lailla läsnä, mutta on tässä aika hyvin suojaa. Nämä puut on yllättävän tuuheita ja isoja. Nyt kun ollaan onnistuneesti päästy tänne, niin tää heijastiliivi lähtee kyllä nyt huittisiin tosta noin. Paljon parempi. Me ei todellakaan halua sitä nyt meidän päälle. Nyt lähdetään maailman pienimmälle seikkailulle tutkiin tätä liikenneympyrää. Mukana on muuten taas sama mies tosta haasteesta. Kantsii käydä kattoon se. Eli Alsio siellä keinuttelee. Käydään ihan vähän tsiikaamassa, että mitä täältä löytyy täältä ympyrästä. Roskaa täällä ainakin on kauheasti saniaisia. Ehkä täällä on joku muukin meidän kanssa. Eihän sitä voi tietää. Kattokaa, siellä menee Alsio. Sen luonnollisessa elinympäristössä, eli helsinkiläisessä liikenneympyrässä. Okei, mitäs muuta? Täällä näyttäisi olevan joku tynnyri. No niin, kontenttia. Onko täällä joku haudattu aarre vai jonkun kylpytynnyri? Hei, tässähän näyttäisi olevan ihan fiksu patja vaikka Alsiolle. Hei, Alsio! Mitä? Mä löysin sulle patjan tälle yölle. Eikä! Tuu kattoo. Sä kun oot valittanut viime aikoina niitä selkäkipuja, niin kato, siinä. Ei vitsi. Ihan täydellinen. Tää on just se, mitä sä oot toivonut aina. Otetaan se sitten matka. Matkaan lähtee. Wow! Löytöjä. Ei oo fresh. Jonkun roskaan toisen aarre. Wow. Kattokaa. Siinä menee bussi. Nyt pitää olla tosi liikkumatta oikeastaan. Menikö se pois? Ei se pysähty valoihin. Nyt meillä on tilanne päällä. Osoitellaanko meitä tuolta? No niin, nyt voi mennä. Kattokaa, täällähän on melkeinpä mansikoita. Ai, siinä on joku piikki. Noustaan täältä saniaispuskia pitkin tonne ylöspäin. Nyt pitää olla tosi steltti. Wow. Siitä menee. Kattokaa. Ihan sitä vierestä. Taksi ja bussi. Mut jengi on niin keskittyneitä, ettei ne kolaroi toisiinsa tossa ympyrässä, niin ei kukaan taju tänne kattoo. Tai sit ne on puhelimilla. Älkää tehkö niin. Okei, nyt meidän pitäisi päästä tosiaan tästä pois, mutta mä väitän, että tuolla on mustikoita, joten pakko mennä sinne. Muista pysy matalana. No nyt on open. Nyt on tosi avointa. Todella pelottavaa. Hei, mut kattokaa, täältä löytyy mustikoita. Me voitais elääkin täällä.
Mutta siis missä on loput mustikat? Tässä on niinku kauhea määrä näitä puskia ja pensaita. Onko oikeasti jokut käynyt keräämään nää täältäkin pois? Pitää olla tosi varovainen, tuossa menee noin lähellä autoja. Me oltais voitu elää täällä pelkästään mustikoilla, mut joku on käynyt rohmuamassa kaikki. Poliisi! Oh no! Toivottavasti se ei nähnyt. Ei se voinut nähdä. Älä käänny, älä tee mitään, mene eteenpäin. Hyvä. Wow. Onneksi siinä ei ollut punaisia valoja. Se olisi nimittäin sen kaveri tai kuski olisi nähnyt meidät siitä. Okei, nyt lähdetään äkkiä pois tästä kohdasta. Mutta tuolla toi liikenne menee. Mä menen itse kyykkyyn, mut pidetään kamera ylhäällä. Se on koko ajan läsnä. On kyllä ehdottomasti yksi eriskummallisimmista kokemuksista ikinä, ainakin meikä mandariinille. Mutta mä nautin joka ikisestä hetkestä. Eniten oikeastaan näistä mustikoista, joita täältä aina välillä vähän löytyy. Maistuu vaan ihan vähän pakokaasu. Vielä ennen kuin aurinko laskee, meidän pitää muistaa pysyä matalina, ettei kukaan näe meitä. Mut onneksi kohta pitäisi auringon laskea, niin sit meillä on tällainen paljon vapaampi liikkua. Nyt me aletaan tekemään vähän safkaa, niin palaillaan vähän myöhemmin. Punkkeja. Mä just löin yhden tosta mun ranteesta pois. Ei yhtään kiva. Mä en halua yhtään enää olla täällä. Mä oon tekemässä jatkuvasti nyt kyllä punkkitsekkiä. Mä oon niin vainoharhainen niistä kavereista. Toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Mä en tiedä miten se oli päässyt mun käteen. Ei sussa enää pitäisi punkkeja olla. Pitää olla matalana. Johan täällä nyt on siis luonto ottanut vallan ihan täysin. Täällä on nyt niinku Alsio seisoo suoraan, istuu muurahaispesässä. Täällä näitä vipeltää. Sä oot hyökkäyksen kohteena. Punkit hyökkää, muurahaiset hyökkää. Ainahan mikä muukin hyökkää. Ties mikä karhu täällä lymyilee. Hei muurahaiset, me ollaan rauhan asialla. Ei mitään hätää. No niin, meillä on teltta täällä pystyssä. Mä pysyn täällä matalana, mutta mä näytän teille. Me ei haluttu ihan puskiin mennä. Me ollaan tämmöisellä tunnelmallisella paikalla. Mutta ei meidän telttaa pitäisi näkyä. Ei yhtään hassumpaa liikenneympyrässä olla. Ei ollenkaan. Mikä sulla on siellä? Siinä on jälleen kerran punkki. Siis nää paikkahan kuhisee punkkeja. Siis mitä ihmettä? Taas punkki täällä. Tällä kertaa Alsion paidassa. Siis täällä menee tämmönen minipunkkikin mun kengässä. Tää kuhisee punkkeja tää paikka. Ei me voida olla täällä. Niin sä laitoit? Täällä näin. Joo, punkki se on. Okei, mulla on tossa just punkkitsekki menossa. Ja kuulkaas hyvät naiset ja herrat siellä. Tää haaste oli tässä. Siis tässä on ollut valehtelematta yhteensä molemmissa meissä 10 punkkia alle tunnissa. Ja eiköhän se ole jo itsestään selvää, että silloin se meinaa sitä, että me voitais olla vaan tässä teltassa. Eikä me voitais tutkia tätä paikkaa. Ja nyt sattuu taas jalka, onko täällä uusi punkki. Ei, me ei pystytä olemaan tässä liikenneympyrässä. Liikenneympyrä 1. Ranu ja Alsi on ollut. Kyllä. Mä uskon, että tänne on tahallisesti niitä laitettu, ettei kukaan vahingossa tuu tänne yöpymään. Ei oo totta. Kaikki alas. Lähdetään himaan. No! Muistatko, että siinä jätessäkin alla oli punkki just? Nyt on kamat pakattu ja me otetaan mahdollisimman nopea lähtö pois täältä. Hyvästi punkkimesta. Älkää tulko Pohjois-Haakaan tai mikä onkaan Haakan liikenneympyrää. Tää on täynnä punkkeja. Hei. Hyvästi punkkiparatiisi. Muista jättää tällekin liike ja tilata kanava. Ei kaikki voi mennä aina putkeen. Kyllä tää omalla tavallaan meni just niin kuin pitikin. Lähdetään paineleen takas tonne ympyrään ja äkkiä autolle. Ja lisää vaan punkkeja löytyy. Me ollaan täällä autolla jo suorittamassa punkkitsekkiä. En mä voi ymmärtää, mitä niitä niin paljon pääsi meihin. Jouduttiin Helsingissä toteuttaa keskelle katua punkkitarkastus. Tää varmaan näyttää tosi hassulta, kun me täällä näin katseltiin toisiamme, että onks punkkeja. Hei, nyt löytyy uusi punkki. Sun repusta. Mun repusta? Joo. Haluatko mennä ulos? Ota toi reppu tollain stedisti siitä. Niitä on aivan kaikkialla. Ja täällä jälleen kerran yksi punkki lisää. Ihan käsittämätöntä kuinka paljon näitä on täällä. Toi tyyppi tuolla ihmettelee varmaan ihan pikkasen, mitä täällä tapahtuu. Joo, ei oo mun ylpein hetki. Punkkien lopputarkastuksessa meillä oli vielä 7 punkkia jäänyt meihin kiinni. Niitä oli rinkois, niitä oli sukis, niitä oli housuis, niitä oli kengissä, niitä oli kaikkialla. Että! Ja puhutaan kuitenkin punkeista. Siinä on aikamoisia riskejä. Mulla ei ainakaan ole rokotetta punkkiin vastaan. Haaste saatiin pakettiin tavalla tai toisella. Onneksi me päästiin pois sieltä metästä. Ja nyt meillä on uudet kujat mielessä. Hyi.